Sunnian Game Recap taas nytten. Tervetuloa takaisin Yandere Simulatoriin. Ja en oo pelannut tätä Yandere Simulatoria pitkään aikaa, joten ajattelin vähän, että nyt olisi vähän hyvä hetki pelata tätä. Ja niin, aloitetaanpa. Ja muistakaa vielä jättää tykkäys, jos tykkäätte näistä videoista. Let's get this started. En oo pelannut tätä pitkään aikaa, joten nyt on oikea aika pelata peliä. Siinä me ollaan Yandere Channel. Mä oon nähnyt se, että täällä on uusi Senpai Shrine ja täällä on ihan älyttömästi uusia juttuja. Täällä on ihan liikaa uusia tavaroita. This novel that Senpai was eating. Ennen kuin tässä lukee, että se otti Baitopin, niin mä luulin sitä. Että se otti yhden purasun siitä ja siitä tuli tommonen. Mä en tiedä, mutta onks tää vielä tää? Jop. Mennäänpä kouluun. Ihan vasta, tässä on muutama uusia juttuja, mitä mä haluan katsoa läpi. Yksi ainakin on niistä, että mä voin osua johonkin toiseen. Tapahtuu. Noniin, nyt on hyvä. Mä oon kuullut, että on tullut uusi Mindslave-juttu, että se spawnaa tähän puskan taakse. Tai katsotaanpa. Spawnaa tässä. Annetaan sille tää knife. What? Missä Saki? Ei oo todellista. Onks toi kuitenkin meidän Mindslave? Can we give the knife to her? No joo, hei. Sorry, I can't talk right now. No, anteeks nyt vaan. Minä se Mindslave menee? No, restaat tätä. Meidän pitää varmaan mennä sinne computer labiin. Pitää laittaa meidän biologiaa sitten vaan siitä. You have joined the club. Kiinnapata Saki. Okei. Okay. Boost Academics. Biology. Ja nyt meillä on biologia. Nyt käydään ottamassa Saki. Ei tapata sitä tällä kertaa, vaan nukutetaan. Kerpahkee eikä tuo Nurse's Officesta toi tranquilizeri ja se piikki. Ja tää on se uuden player-modelli. Näyttää vähän aidommalta kuin viimeksi. Surgeon ja tranquilizer. Drink that hoe. No niin, physical strength. Nyt on kaikkiaan hyvä. Hei senpai, älä. I want to ask favor. Follow me, please. No niin, let's go. Saki. Sieltä tulee meidän Saki. Me mennään sinne. Täällä tulee jotain randomeita. En edes tiedä mitä niiden kaikkien nimiä, mutta tää on vastusisteet. Sitten mä haluan vielä kokeilla sitä, että mitä tapahtuu nyt kun niillä on se self-defense, että... Hei, Saki, tule. Sen takia, koska mä haluan nähdä, että miltä se näyttää se uusi Mindslavin death scene. Mä en oo muutaskaan niin hyvin nähnyt sitä vielä, joten sit pitäisi olla ihan interesting. Toivottavasti se ei oo niin brutaalinen. Mitä just? Noniin. Päästään kotiin.
Jei! No niin. Nyt meidän pitää sitten toturaa tota meidän kyppiä tuolla alhaalla. Ei vitsi, mä menin vahingossa kuuliin. Ei oo todellista. No niin, kakkospäivään. Pystytäänkö me kuitenkin näissä meidän mindsleipi? Toivottavasti pystytään. Basement. No niin, nyt on nilkin alkis. What are you doing? Don't come any closer. Laittaa tällä vaan kameraa sitä päin. Stop! No! Sä ei halua, että siinä taotetaan kuvia, varmaan sen takia se onkin tommonen. Ja nyt meillä on Wednesday. No niin. Jatketaanpa. Mennään takaisin sinne meidän basementtiin. Terve taas. Hei hei. No, not that. Kyllä vain. Anything but that. Not again. Stay away. No! Siis tää on ihan hirveetä tää torturing tää juttu tässä. Miksei vaan se mindsleipa vaan spavnaa sinne? Kai... siis... that horrible. Oh my god. No nyt sun pää twitchaa tolleen kivasti. No niin, uudestaan. Hei hei kaikki saniti. Please. No. Why are you doing this? Cause I can. Nytten. Päivitäsi jo uuteen päivään. No niin, nyt meillä on deadline. Mutta se on just se päivä, kun koko kuolee. Mutta... no niin, nyt mennään tänne basementtiin. Jatetaan se meidän kouluun. No niin, ja bring to school. No niin. Noin, nyt me ollaan täällä. Siinä on meidän Saki Miu Mindslave. Otetaan puukko ja annetaan se sillä. Oisit varovainen sillä puukolla, että et vahingossa tapa jotain brutaalisesti ja sitten tavaittaisi. Oho, mutta Sakinhan tekee aina semmosia virheitä, että annetaan se vaan mennä. Okei, mitä tekee Saki, kun se näkee koko unan kuolevan? Se käy tappamaan, koska se on mind broken slave. Se käy tappamaan koko unan. Ja se on sen paras kaveri. Katsotaanpa. Mitäpä tapahtuu? Kill. Ja sama. Miksi se vaan juokse sen perään? Miksi sä oot tommonen laiska? No niin, mitä se on? What the? Oh my god! Mä luulen, että toi on niin brutaalia, mutta ajatelkaa miten brutaalia toi nyt oli. Oh my god, hei, mä aloin nyt tähän vähän siivota. Oh my god. Oh god, no. Siis... No, it can't be. Yes, it can be. This is a tragedy. Why would anyone do this? I'll call the police immediately. No, vähän liian myöhäistä, koska ne on There's been a death at Academy High School. We need help right away. Joo, minä lähden kotiin, niin kuin kaikki muutkin meni.
The police arrive at school and discover what appears to be a series of murder suicide. The police discover the corpses of Kokono Haruka and Saki Miyu. The police are unable to locate any murder weapons. Hetkinen, miten ne pystyt siis löytää sitä murder weaponia? Ja se meni sitten maahan, ei se siitä voi vain dispel. The police doesn't have enough evidence to perform arrest. The police investigation ends and students are free to leave. Okei. Okei, toi tuli ihan päälle. Mä pelästyn oikeesti kyllä tosta. Ja arvaapa mitä? Hetkinen, nythän tää oli tää deadline. Mä päästiin takas Mondaylle! Eikö me pystytään vaan tehdä tälle, että me aina laitetaan uusi Mindslave sinne? Noniin, nyt mennään tänne kouluun. Piiri ihan nollis. Ei. Atmosfiiri on kaikkiaan hyvin. Muutama päivä silleen ja viikko meni yli. Everything went as planned. Siinä on kato meidän senpai. Ja kato! Sitten Saki Miu on itse elossa! Ja samoin vitsi Kokona! Mut nehän kuoli just muutama minuutti sitten. Miten ne voi olla elossa? En tiedä. Sata aikaa. Joo, tuolta mä kuulostan, kun yritän aivasta. No niin, odotetaan tässä, että Kokona tulee. Ja että kaikki kuulee, mitä Kokona tekee. Sieltä pitäis kohta tulla Kokouni. Menee liian nopeasti. Sieltä tulee Kokona. Kuunnellaan sen puhelu. Yandere tavalla. Hello? Mä teit sen infoshanna. I told you not to call me when I'm at school! Like I said, that was a one-time thing. I don't want to do that again. How much did you say? Well, if it's just one more time, then Kokona, you're a whore. Why? How about tonight? Where we met last time? In Sisuta-town? Sisuta-town? Siellä vai? Okay then. Musta tulee ihan oma info-chan-charakteri tähän. I can't believe I'm doing this. Hey, you are. You're a prostitute. I will tell to everyone. Hey, sinä. Sinä. Sä et mene minnekään. Mä haluan susta kuvaa, että mä voin sitten spendaa ruumareita susta. Noniin. Thanks for the picture. Noniin, nyt mennään kotiin. Noniin. Nyt kun mennään kotiin. Mitä meidän pitää tehdä nyt? Spend rumors about or Kokona Haruka in Shishuka-town. Engaging in compensated date. Post. Kaikki vihaa sitä. Mennään nukkumaan. Ja nyt on yksi juttu, mitä mä ei ole siis vihtaassa pelissä tehty. Okei, eli otin ne, mistä saa bonusta, kun gossippaa toisista studenteista. Elikkä
humoalle -100, niin sitten me saadaan se siis ihan itkuun ja sitten se tappaa itsensä. That's what we're gonna do now. Jatketaanpa. Let's tell everyone about Kokona. What kind of person she really is. Meidän Infochan haircutti ja meidän Infochan lasit. Me näytetään ihan Infochanilta. Elikkä Infochan itsessään on tämä what tyyppi do you tässä. Need? Ja mistä me tiedetään, että miltä se näyttää tältä? No tossa on kuva siitä. No niin, aloitetaan vaikka sulla. I can't talk right now, okei. Okay. Niin joo, eihän ne ikinäkään pysty. Tähän on aina tämmösiä. Hetkinen. What's up with her? Sen pai turpa kiinni ja mene pois. Ai sinä vai? Kenä mä voin sitten komplimenttaa? Sakille, jonka pitäisi olla kuollut. I want to gossip about Kokouno Haruka. Ja se tulee tosta vaan, oh my gosh, that sounds awful. And gossip about Kokouno Haruka. No niin, siinä on se. Gossipetataan näille. Gossip about Kokouno Haruka. Gossip more about Kokouno Haruka. Actually, tää on liian tylsää. Mä teen tähän uuden jutun. Senpai, lopeta. Sä oot ihan hävittävää. Eikä mikä tässä on glitchi, että menet tähän, painat miinuskiitä, niin sieltä menee yksi kyyppi pois. No niin, nyt meillä on hyvä. Meidän pitää vaan kahdelle meidän studenteille kertoa tosta. No niin. Katsotaanpa sinä, Kossi. Kokouna. Ja käydäpä nyt katsoa toi Kokounan penkki. Miten ne on nyt kiusannut sitä? One to two. Jep, varmaan tästä. Ei, tää ei ole Kokounan. Tää pöytä. Ei oo Kokounan. Onks tää sitten se Kokounan? No mennäpä classiin. Biologia kaikki siihen. Missä muutas meidän Kokounan luokkaa? Siinä se meidän Kokounan luokka on. Ja siinä on kukka. No niin, mennäpä kouluun. Seuraavaan päivään. Okei, kerro katsoa Kokounan luokka. Tässä pystyy vielä mennä ylöspäin. Class 22 ei ole siellä. Vaan se on tässä. Se on tämä luokka tässä ylhäällä. Ja oh my god.
my god, tää on ihan älyttömän huono. Holy shit. Okei. Okay. Jos tää nyt kiusaus meni vähän liian pitkälle tässä pelissä. Vaan vähän liian pitkälle. Missäs kokouna nyt tää on? Tuleeko se edes kouluun? Ei. Hetkinen. Onko se kuitenkin... No joo. Onko se jossain täällä ylhäällä katolla? Yhä. Pitäis olla. Jää tänne itkemään, koska ne kaikki vihaa sitä. Onko kokonaan muuten edes elossa vielä? Pitäisikö meidän laittaa vähän sitä kokonaan tota... sitä tee vähän isommalla. Ettei sitä nyt niin kauan kiusata. Koska mä en ainakaan halua, että ketään koulu kiusattaisi. Koska se on väärin. Koulu kiusaaminen on ihan. Okei, täällä on nyt jotain. Täällä on Occult Club. Täältä puuttuu kokoon. Luulinpa sitten sille, että kokoon on nyt kuollut. Okei, meidän on pakko nyt katsoa tätä. Reputation vähän isommalle. Noniin. Kerpa katsomassa, että onko kokouna vielä elossa. Kokouna pitäisi olla nyt elossa, kun mä olin siellä Reputation. Katsotaan. Onko se tossa? Onko toi kokouna? Onhan se! Mut... eiks se pitänyt... Elikkä se vaan oli pois koulusta. Mä sain erikseen. Laitetaan sille sen pahin nightmare. That's what you get for being with my senpai. Ja 214 riittää ihan hyvin. Noin. Mitä meidän koulu nyt tekee? Tällä vai joku vaan tulee, hei mä haluun sut vähän juff. Oho! 2004. Ei
Jaks kaikki vielä sitä kokonaan? Ei varmaan. Ei pysty. Ei voi. Okei, jotenkin tää school atmosphere meni jotenkin pois. Sieltä tulee meidän se. Bye. Tee sen bye. Every day my favorite subject senpai. Oh, okei. Okay. Sitten onko Kokouna vielä koulussa? Vai tappoiko se itsensä? Joo, tällä kertaa mä luulen, että se kyllä tappoi itsensä. Vielä miinuspisteitä sille. Näittekö toi FPS:t? What? Mitä mä just näin? No niin, nyt meillä on tämä vielä. Hei, actually, tästä mä sain idikseen tehdä yhden jutun. Jep, let's do it. Me tänne. Onks täällä se buketti? Ei oo buketti tuolla. Onks täällä se buketti? Pitäis olla jep, buketti. Fill buckets. Pitäis me... Joo. Se vesi on vielä tuolla sisällä. Here it comes! Hui! Siis tää on niin derppi. I'm such a derp! Yolo! Ja vielä yksi juttu. Kattokaa. Seinän sisällä. Seinästä pois. Mä säädikö sen? Let's do a killing streak. Kokeillaanpa, että kuinka monta studenttia me saadaan tapettua. Toivottavasti tästä tulee hyvä. Mä sanon tätä ihan älyttömän kuolemaiseksi prankiksi. Niinku kuoleman prankki. Just an innocent girl. Nothing that much. Okei, nyt meidän... Oho, meidän sanity on aika pahasti pois. Okei, visibly insane. Aika nauraa. Niin sä niitä menee pois. No niin. Nyt on kaikki, kun ei mitään olisi tapahtunut. Jep, it's a dead body. Niin. No niin, nyt on kaikki hyvin. No niin. Tänne. Nämä lovebirdit.
Pelaatte osua. No ette kauhaa. Noniin. Nyt vaan opettaja ei saa saada meitä kiinni. Mistä me mennään ulos? Tästä. Exit. No ainakin me päästään pois meidän murderista. Meillä on 3 minuuttia aika. Nyt nopeasti. Noin! This is done. Käritaan tämä. Tää on kyllä aika hyvä, että jos nauraa ja siellä on semmonen paikka, missä ei ole ollenkaan tyyppejä, niin pääset pois murderista. Sehän on aika siistiä. Ketäs pelissä? Dispose the body parts. No, mä disposan ne body partit, mutta en oikein sitä korvaa. Looking for trouble. No, I'm not looking for trouble. I'm looking for get away with murder. Who do you think you are? Yandere-chan? Like, et sä oikeesti vois tietää. Mennäpä sinne katolle. Aletaan pikkusen moppaamaan. Sweepi, sweepi, sweep. No niin, sweepataan. Sweepi, sweepi, sweep. Sweepataan. Oho. Täällä on vähän... Oho. Kaikki tällaista. Aa! No vaan enemmän ja enemmän verta noihin. Arvaa, mitä mun pitäisi tehdä? Mä palaitan nää kaikki yhteen kasaan. Noniin, otetaan Ouka. Tämä... Memberi. Laitetaan se noihin basusistereiden päälle. Wow. Noniin. Sitten otetaan Midori Gorino. Ja viedään sen niiden mukaan leikkimään jotain leikkiä. Noniin, leikkikää siinä jotain. Sillä aikaa, kun mä moppaan täällä vähän verta. Ai niin, meillä on toi yksi jäpattu. Oh god! No niin, nyt meillä loppuu aika. Oh god, no. Nopesti sweep. Novi. Oh god, no niin. Saadaanko me noin kaikki sweepattua? Ei. Okay. Fill bucket. No niin, sitten tähän nopeasti. Dip. Ja siis dippaan ne siis sinne. Ah! No niin, dip. No niin, ei mee hitty. Sipaa kaikkia verta. Mutta taas viipataan mitä kaikki vielä. No niin, muutama veri pois. No niin. Oli särmäs kuin oho, mä kudere, Midori Gorino, okaruta, my wife, winki, vasa, saki, vasa. Tarkoitus ei ole, että tää ei oo mikään rakkauspeli, vaan tämä on peli, missä sun pitää olla stalkeri. Joten kaikki mitä mä teen tässä pelissä, niin en tykkää, että on hauskaa.
Nämä on pahoja juttuja, mitä oikeassa elämässä ei saisi tehdä. Ja tämä on videopeli. Mitä mä just höpisin tossa? Mä tiiä. Pelottaaks teitä? Actually, I might go on a killing spree now. Okei. Okay. Okei, okay, ei. Niin isä, mä en pääse sitä pakoon. Kärimäppi! Oh god. Okei, ja mä lopetan nyt tän tähän. Oh god. Kiitti kun katsoitte tämän videon, jos tykkäsit, jättäkää tykkäys. Jos et ole vielä tilannut kanavaa ja tykkäsit tästä matskusta, niin tilatkaa kanava, niin olette mukana Diamond Teamissa. Ja nytten, niin kuin aina, nähdään seuraavassa videossa. Hei hei!